Mä oon valokuvaaja Sini Pennanen, eli sininen kuva. Mä oon aina nähnyt kaiken kuvina, ja se päivä, kun mä oon saanut mun pääni sisäisen ensimmäisen kuvan ulos, niin siitä asti mä oon ollut valokuvaaja. Ja vuodesta 2002 mä oon ollut ammattivalokuvaaja. Kuvaukset on kuljettanut mua yrityksestä toiseen, Suomen poliittiseen johtoon, suuryrityksiin, dokumenttimatkoille, mitä vaan voi kuvitella. Harrastaja voi ottaa hyvän kuvan, mutta ammattilaisen pitää pystyä siihen joka päivä, joka kerta. Se tie ammattivalokuvaajaksi lähti siitä, kun mä sain vuoden internshipin taideteollisen korkeakoulun lehtori Harri Hietalan ohjauksessa. Sen jälkeen mä oon kouluttautunut valokuvaajana Visuaaliviestinnän instituutissa Tampereella, saanut vaikutteita huippuvalokuvaajilta, muun muassa mainitakseni kollegani Patrick Raski. Näistä eväistä se sinisen kuvan tyyli on syntynyt. Meillä oli tarve ja Sinillä oli idea. Tässä puhuttiin vuosikertomuskuvista ja tosi kiva oli se, että Sini vei nämä kuvaukset aivan toiselle tasolle kuin meillä ennen. Eli se, että kun ne kuvaukset näyttää helpolta, niin päinvastoin tarkoittaa, että se homma on hanskassa ja kuvaajalla silloin on todella rautainen ammattitaito siellä takana. Laadukas, varma, persoonana aivan mahtava, ottaa tilanteen haltuun ja meillä ainakin Sinin kanssa yhteistyö tulee jatkumaan.